Moi vaan kaikki, se on Sotre taas täällä ja tänään me kuvaillaan Aaron ja Charadin kanssa et uskalla haastetta. Oh no. Ulkona. Koska ei sisällä mitään. Ei sisällä keksi mitään, eikä siellä ole mitään tekemistä. Päätettiin kuvata video. Jep. Kuka aloittaa? Mä oon täällä niinku pienen silleen. Kumpi? Mä oon niin pätkä. Sinä. Pätkä. Jos mä nyt, tää on mun video. voin aloittaa. Okei, sä aloitat. Me keksitään sulle joku. Astu paskaan. No niin. Mitä täällä on? En mä tiedä, tässä... Hyi! Kato! Vittu näkyykö se ees? Mä katon. Siinä. Okei. Siis ihan kunnolla vai silleen? Astut siihen päälle kuulosaan. No ei, kävele vaan. Se uskalsi tehdä toi. Miltä nyt tuntuu? Se tuntuu oikeesti ihan... Sitten se hieroo nyt se kenkää kallioon. Ja seuraavaksi on sä. Joudut tekee seuraavaksi, sen mä teen. Koska mun video mä saan vääntää. No keksitään sille joku hyvä. Missä sitä se? Se ei uskalla tehdä oikeesti mitään. Voitais keksiä. Huuda täysin. Ei sitä, älä usko. Ei, mä kunnioitan katsojia, mä en sano sitä. Sanotaan vaikka, huuda täysin, mä vihaan Suomea. Ei. No. Ihan Ruotsia. Et se sillä lailla voi huutaa. Okei. Voi kakka. Voi pylly. Huuda. Kakkakasa. Entä tuli toinen kakkakasa? No, huuda siinä. Ai, mä vihaan Suomea. Mä vihaan Suomea. Kovempaa. Kovempaa, ei täällä oo ketään. Odota. Ei, mihin sun tuli kiire? No, huuda sit kovaa, et video kuuluu. Oikeesti, eihän tästä tuu mitään, sä oot vessa. Mä vihaan Suomea. Okei, toi riitti. No niin, meillä on vielä jo 3 minuuttia tästä. Kato, se vihaa Suomea siis ihan Siis oikeesti se Mä vihaan en mä Suomea. oikeesti siis vihaa. Mun oli pakko. Älä nyt, kun sä älä valehtele videolle. No oikeesti, ei mitään. Tää oli... No niin, ota sä kamera. Ja tekeekö sitten mulle nyt? Mä oon hyvä kameranpitelijä siis. No okei. Hello. Otetaisko... Otetaan sille. Din din. Din din din. Joo, tehdään silleen. Ai mitä? Okei. Ei hirveen vaikeeta. Että seuraat tätä tyttöä tuolla, joka menee tuolla. Niin? Niin seuraat sitä hetken aikaa. En. Joo. No okei, kun muu. Joku Okei, se on vähän helppoa, koska mä astuin... No astut ton paskan päältä. Hyi, ja hypis sen päällä. Nää on uudet kengät. No okei, Ai swag. Oot. Näin. Ai se on miehen eteen. Joo. Okei. Sori Tume. Miks toi? Sä et no vitsi, se video taisi nähnyt, mutta se kuului kyllä. Lol. Siis oikeesti. Sä olet sille